Vel! Huomenta. Toin lainakirjani takaisin. Olitpa nopea. Voi, olin malttamaton. Onko tullut uusia? Ei sitten eilisen. Ei se mitään. Minä otan tämän. Tämäkö? Luit sen jo kahdesti. Se on suosikkini. Ensimmäiseksi vierailijaksi. Otetaan uudestaan. Kirjoittaminen. Tervetuloa Laura Freeman. Sä oot ensimmäinen vieras mun podcastissa Kirjoittaminen ja elämä. On suuri kunnia, että sä oot täällä. Ja jostain syystä monet on sitä mieltä, että me ollaan vähän samanlaisia. Onko sulla siitä jotain sanottavaa? Ihanaa, siis joku muu kuin minä on tätä mieltä, mutta mulla itselläni on tällainen tunne, mitä mä en ehkä nyt ole sulle hirveästi avannut ennen tätä, mutta kannattaa tehdä se just tässä podcastissa varmasti kaikkien silmien edessä ensimmäistä kertaa, että mä tunnen outoa sielullista sisaruusyhteyttä suhun, niin joo, mä ehdottomasti ajattelen näin. Ja siis suuri kunnia on minulle olla tässä vieraana. Ja kirjoittaminen ja elämä, heti kun mä kuulin tämän nimen, niin siinähän on kaksi parasta teemaa, jotka usein myös ainakin mulla kietoutuvat yhteen, niin ihana olla tässä. Joo, tämä oli siis mun puoliso Emma sanoi, että aiotteko puhua siitä, miten samanlaisia ootte. Mä sanoin, että ollaanko me samanlaisia, mutta kyllä me ehkä ollaan. Ja sussakin on semmoista, niin kuin, että sä leijailet jotenkin genrejen välillä ja roolien välillä, mihin mun on helppo samastua. Oliko niin, että sä oot opiskellut toimittajaksi alun perin? Itse asiassa ei. Mä oon opiskellut englantilaista filologiaa aikanaan Helsingin yliopistossa, aloittanut jo vuonna 1999, olenhan noin 84-vuotias, niin mulla on tavallaan vaan tämmöinen filosofian maisterin yleishumanistinen koulutus, että mä oon tavallaan kouluttamaton toimittaja sinänsä. Okei, mutta tavallaan korkeasti koulutettu ja sitten toki korkeasti koulutettu. Joo, itsehän olen dropout-kandidaatti vasta, mutta niin, sä oot sitten siirtynyt toimittajasta myös sulavasti tavallaan toiselle puolelle kameraa tai ruutua, miten haluaa sanoa, että sä oot kirjoittanut kolumneja ja artikkeleita, mutta sitten oliko niin, että Iholla TV-sarja 2017 oli sun ikään kuin askel julkisuuteen niin kuin omilla kasvoilla? Joo, sehän se taisi olla. Se tapahtui niin kummallisesti, että silloin tuli tällainen uusi innovaatio kuin Snapchat, jota nykyään käyttää siis mun teini-ikäiset lapseni, mutta silloin mä käytin sitä ja muutkin tuoreet perheen äidit ja siis varmaan muutkin, mutta kun se tuli joskus 2000, en mä nyt tiedä, koska se oli, mutta anyway, niin sen Snapchatin kautta jotenkin sellainen tuottaja otti muun yhteyttä, että oletko ajatellut, että voisit niin kuin olla tällä kameran edessäkin, ja se perustui tosiaan tähän arjen kuvaamiseen, mutta joo, se oli niin kuin, se oli toki erilaista esillä oloa, kun se oli sellaista omaehtoista se kuvaaminen, että sitten olen tehnyt jotain TV-töitä, jossa ollaan sitten vähän niin kuin sellaisessa juontajamaisemmassa roolissa, mutta joo, siitä se varmastikin lähti. Ja suunnilleen samaan aikaan, tai siis itse asiassa ihan samaan aikaan, aloitin Radio Helsingissä radiotyön, niin sitten myös se äänellä esiin tuleminen oli semmoinen vähän uudenlainen asia, kun mä olin aina ajatellut, että mä voin vain kirjoittaa, että mä oon ihminen, jota ei missään nimessä ole luotu ihmisten silmille eikä korville, tai siis silmille siinä mielessä, että tekstuaalisessa muodossa, mutta joo, se lähti siitä lipeämään moneen suuntaan. Joo, toi on asia, mikä yhdistää meitä myös. Mäkin olin Radio Helsingillä radiotoimittajana joskus, tehtiin Taru Torikan kanssa tämmöistä ohjelmaa kuin Suuri hesalainen kirjakerho. Se oli tosi opettavaista ja hauskaa ja myös aika hirveätä. Mulla oli semmoinen olo, että mä nyt tämän niin kuin viihdy yleisön edessä tai en pysty rentoutuneesti puhumaan mikrofoniin. Ja musta tuntuu, että mä otan taas vähän samanlaisen askeleen nyt, kun mä rupean puhumaan kameran edessä. Saa nähdä, että miten siihen tottuu. Miltä susta tuntui tehdä sitä Iholla? Et siihen aikaan ei välttämättä edes ollut semmoista
melkein sitä genreä ei niinku ollut, että Ei on vaan niin. niinku itse ja kamera, että sä luot sen suhteen jotenkin siihen tavallaan kuviteltuun vastapuoleen. Muistaaksä enää yhtään, miltä se tuntuu? Se oli tosiaan siihen aikaan niin kummallinen konsepti vielä, että mä en oikein, siihen ei ollut sellaista etukäteissuhdetta kuin nyt olisi, se olisi täysin erilaista. Nythän on just pyörii joku uusi halakausi, jota mä en ole vilkaissutkaan. Tai siis se oli tosi luontevaa, koska sehän oli vaan niin, että sä pidit jotain, se oli siihen aikaan vielä aika iso se esine, nykyään se on varmaan joku mikrosiru, mutta kuitenkin, että sä pidit vaan sellaista muoviesinettä kädessä ja olit sen kanssa lähinnä kaksin, niin se julkisilla paikoilla se oli aivan sairaan vaivaannuttavaa tai kenen tahansa ihmisen seurassa, koska siinähän tuli näkyväksi se, että mitä sä vitun narsisti teet, että sä kuvaat jotain, täällä sitä ollaan baarissa, mutta sitten kaksin se tuntui hyvin luontevalta, mutta nykyään mä ajattelen siitä toki koko kokemuksesta siinä sarjassa olosta, että mulla on sellainen hirveä kauhu, että mä haluaisin, että mä en sano, että mä jotenkin kadun sitä valtavasti, mutta mulla on sellainen kauhu, että joskus tulee vielä, että nyt esitämme nämä jaksot uudelleen, mä en niin kuin halua, että kukaan näkee niitä millään tavalla, mä elin silloin todella kaoottista ja hirvittävää elämänvaihetta, jota mä en tuonut kyllä niihin klippeihin, mutta niin kuin todella sekavaa, joo, mulla on vähän traumaattinen siksi se ajatus siitä koko sarjasta, mutta kyllä se silti tuntui sellaiselta, että on mun persoonassa jotain, että ei se mulle täysin vierasta tai epäluontevaa tai luonnollista ole. Varmaan jotain sairasta narsismia tai jotain, en tiedä. Mutta Tai tervettä narsismia. niin, aivan, ei sairasta, vaan tervettä narsismia. Niin, kyllähän lapset tykkää katsoa itseään peilistä ja jotenkin se on vaan niinku luontevaa, että tämmöinen mä oon, tässä mä oon, tyyppinen. Niin. Se on tietenkin eri kysymys, että onko se nykyään niin kuin journalismin tavallaan rima on vaan se, että tässä mä oon, tällainen mä oon. Mutta se on mun mielestä ihan eri kysymys. Oikeastaan tuossa kaikessa niin kuin realityssä mun mielestä kiinnostavaa on just se editointi. Että siinähän se ehkä niin kuin tangeeraa sitä keskustelua autofiktiosta usein, että mitä niin kuin valitsee, mitä valitsee pois. Oot sä kirjoittanut, sä oot kirjoittanut niin kuin kolumneja omasta elämästä, se on tietenkin semmoista niin kuin valikoivaa ja tavallaan niin kuin tarkoitushakuista valikoimista. Oot sä miettinyt koskaan, että sä kirjoittaisit niin kuin pitempää muotoa autofiktiota? No sittenhän mä oon kirjoittanut yhden vähän niin kuin, se on varmaan, oudosti se kirjastoluokittelu vai mikä se termi onkaan, laitettiin lopulta tähän teokseen johonkin muistelmat tai joku tällainen, mutta kun mä kirjoitin mun vuoden vaatteiden ostolakossa olemisesta kirjan, joka oli tietokirja, joka ei millään muotoa ollut tietokirja, mutta siis sivuttiin tällaista vaatekuluttamista ja näin, niin siinä mä käytin kyllä niin runsaasti ja suoraan mun omaa elämää, että siinä mä tavallaan tein sitä, mutta se ei ollut fiktio kyllä siis millään tavalla. Se oli siis kirja nimeltä Tauko, jolloin luovuin vaateostoksista vuodeksi ja pilasin elämäni ehdoin tahdoin. Kyllä, mä ihan pidän sitä nimestä. Se on tosi hieno nimi, se on tosi tommonen outlet-nimi jotenkin. Se voisi olla hyvinkin semmoinen Helsingin romaani, missä dokataan aamusta iltaan. Joo, se on vähän 2019 estetiikkaa, mutta kuitenkin. Niin. Mutta jos palataan vielä tuohon, onko se ensimmäinen tämmöinen suurempi julkaistu teos, mitä sä oot kirjoittanut, toi Etenee JVG:n tarina? Joo, se on ihan ensimmäinen millään tavalla. Joo, se ilmestyi 2016. Muistatko sä, miten sä päädyit tekemään sitä? Päädyin tekemään sitä niin, että puolituttu tai siis etäisesti tuttu kustannustoimittaja Antti Ancil tuolta Siltalalta
oli jotenkin kiinnostunut JVGstä tai hänen lapsensa olivat tai jotain, ja hän, minkä jälkikäteen mä katson, että todella erikoista, että se oli juuri Siltajala ja juuri he, jotka ehti tähän niin kuin valtavaan bändiin kiinni ensiksi, mutta tosiaan Antti Ancil otti yhteyttä ja kysyi puhelimessa, että tiedänkö edes mikä yhtye on JVG ja haluaisinko kirjoittaa heistä kirjan. Ja mä tiesin jonkun yhden kappaleen, ja tämä lähti ihan nollasta tämä tutustuminen tähän teemaan, mutta se tuli ikään kuin sieltä puolelta se ehdotus. Ja sitten mä sanoinkin silloin Antille, että niin, että mä oon 6-vuotiaasta lähtien kirjan kirjoittaminen on ollut suuri haaveeni, mutta että mä en nyt koskaan tullut ajatelleeksi, että tämä olisi se muoto, että mä kirjoittaisin JVG-yhtyeestä sen, mutta siitä se alkoi tosiaan kyllä, joo. Joo, niin samana vuonna ilmestyi myös mun esikoiskirja, että jos et halua väkisin löytää me ollaan sama ihminen. Niin. Joo. Mutta sun oli ehkä eri taiteellisella tasolla jollain tavalla. No en mä tiedä siitä niin, tasosta, mutta se oli genre oli eri niin. että joo, no mutta mua kiinnostaa tosi paljon toi, että kun kirjoittaa jostain toisesta, niin miten sä sitten tutustuit tavallaan materiaaliin, tai vietit sä hirveän paljon aikaa JVGn kanssa, kävit sä niiden kanssa kiertueella, haastattelitko, mistä se tavallaan syntyi se kirja sitten? Joo, ja mä usein mietin just sitä kirjaa Kaiholla, koska sen jälkeen mä oon kirjoittanut tällaisia vastaavia kirjoja, mutta sitten kun mulla ei ole ollut sitä vastaavaa aikaa ja kapasiteettia enää koskaan sen jälkeen niin kuin heittäytyä siihen projektiin, niin siksi se on mun mielestä ihan omalla tasollaan tavallaan näistä. Tai no tästä kätilökirjasta tulee kyllä myös todella hyvä, mutta se taas perustuu toisen ihmisen tarinoihin. Tässä JVGn kanssa oli just se, että mä matkustin paljon heidän kanssaan heidän kiertueilla, ja se oli ihan sellaista JVG-kulta-aikaa, sellaista aivan käsittämätöntä päästä seuraan silleen lähietäisyydeltä, sellaista lähes hysteriaa paikoittain. Niin, mutta kun mä en ole yhtään sellainen klassinen tietokirjailija, joka pitää jostain arkistojen tutkimisesta ja niin kuin tietolähteiden väsymättömästä perkaamisesta, vaan mulle tavallaan tässäkin tapauksessa se, mistä mä nautin, oli se heidän kanssaan vaikka siellä kiertueella oleminen, jolloin mä pystyin käyttämään ikään kuin ei kaunokirjallisena sinänsä, että se ei ole mitään fiktiivistä, mutta niin kuin materiaalina sitä, että Ville-Kalle kietoutuu auringonkeltaiseen makuupussiin ja oksentaa harmaata lonkeroa puiselle lattialle. Niin kuin se, että mä pääsin kirjoittamaan, luomaan kauniita tai kiinnostavia lauseita siitä, mitä mä näin, että ei niinkään se, että tammikuussa 1994 ilmestyi se ja se single, mua niin voi kiinnostaa lukijanakaan sellainen pätkääkään. Se on tavallaan pakko tällä tyyppisessä kirjassa ehkä tuoda ne faktatkin esiin, mutta mulle se antoisa osuus on sitä, että mä itse tulkitsen ja poimin niitä palasia siitä elävästä ihmisestä ja tapahtumista, joita mä näen. Voiko sanoa, että se oli niin kuin Gonzo-kirjallisuutta? Oliko se Suomen Hunter S. Thompson? No kyllä varmaan kuukauden ajan, mutta mä yhä ajattelen, että mä ymmärrän, että harvaa sellaista mun viiteryhmän ihmistä kiinnostaa tämä yhtye siinä määrin, että heitä kiinnostaisi vaikka lukea tämä teos, josta mä ei syytä ketään, mutta että musta siellä on niin sellaista, yhä jos mä luen sitä kirjaa, aika upeita semmoisia, plus jos tämä yhtye kiinnostaisi mua, niin hyvin outoja ja tosi paljastaviakin anekdootteja, mitä he ei niin kuin ihanasti vaatinut ollenkaan poistaan sieltä kirjasta, että siellä on jotain, että miten löydetään jotain naisia jostain Burger Kingin jonosta yöllä, ja musta sellaisia todella upeita kuvauksia niistä, että se oli kyllä sellaista seikkailua ja seikkailuiden tallentamista ja niin, mutta siinä mä en tuonut kyllä itseäni mitenkään tavallaan mukaan itse asiassa siihen, että se ehkä siitä lajityypistä vähän niin kuin poikkeaa, mutta siinä oli jotain sellaista samaa
tunnelmaa, mutta se oli itse asiassa siinä mielessä tosiaan vähän poikkeuksellinen työ, että mä en tunkenut itseäni siinä sellaiseen niin kuin rooliin oikeastaan. Tuosta tulee mieleen, että toi on esimerkki siitä, että kirjallisuus tarjoaa jotain semmoista yksityisyyttä, mitä niin kuin jotenkin lineaarinen tai tämmöinen ääni, video, muoto ehkä ei. Että aina kun on podcastissa tai mediassa tai mitä tahansa, niin sit sieltä voidaan niin helposti tavallaan leikata niitä pätkiä tai nostaa jotain tai ottaa ruutukaappauksia tai tälleen. Mutta se, että jotain on julkaissut kirjassa, niin se jää vähän silleen salaan, että se on sellainen salainen kerho. Niin. Että ainoastaan ne ihmiset, jotka jaksaa hankkia sen kirjan ja avata sen ja löytää sen kohdan. Siinä on mun mielestä jotain hienoa kanssa ehkä mitä kirja, että se on semmoinen salakerho ja sitä pitäisi vähän varjella. Niin, ja silloin se kohdekin, tai tässä tapauksessa jos on tällainen tutkimuskohde, niin suhtautuu siihen jotenkin enemmän sillä, että no tämä mikä täällä tapahtuu, että voit sä kirjoittaa tämän, voisin toki olla joku ruma ajatus siitäkin, että kukaan ei kirjoja kuitenkaan lue, mutta enemmän se on se, että se on eri tavalla, että ei kukaan halua siitä julkaistaan video siitä, kun sä sen naisen isket siellä jossain, vaan että se on jotenkin, se kirjallinen muoto on, ja siinäkin kirjallinen muoto on eri asia kirja kuin, että tästä kirjoitettaisiin joku lehtijuttu, vaan siinä kirjassa on jotain sellaista, että se heti muuttaa sitä muotoa joksikin toiseksi. Niin, kyllä niin kuin paperille painettu kirja edelleen kantaa jotain semmoista arvokkuutta ja niin. On se monituhatvuotinen traditio jotenkin eri tavalla, tai ainakin monisatavuotinen, jos ajatellaan painettua kirjaa. Niin, se ylevöittää jotenkin sen. Heti seuraavana vuonna sä kirjoitit Saara Aallosta kirjan. Muistuttiko se prosessi mitenkään? Ei. Mä en halua mitenkään väheksyä tätä kirjaa, tai siis kyllä mä oikeastaan haluan, koska se oli sitä nyt ei kustantamo edes peitellyt, että kun Saara Aalto menestyi tässä X-Factor-kilpailussa ja oli tällainen 2 kuukauden Saara Aalto-kuume, Suomessa oli tärkeää saada hänestä joku kirja ulos tosi pian, eikä siinä edes tavoiteltu mitään. Toivottavasti mä en edes tiedä, sitä ei markkinoitu minään elämänkertana, koska ei se sitä ollut, vaan se oli ehdottomasti keskitty lähinnä, että mitä tapahtuu eri viikoilla tässä X-Factor-ohjelmassa. Ja Saara Aalto oli niin kiireinen, että mä en koskaan päässyt edes Lontooseen, jossa hän silloin majaili, niin tapaamaan, vaan tämä kaikki tapahtui ihan puhelimitse, tai mä en muista, silloin ei varmaan edes käytetty mitään tämmöisiä, missä me nyt olemme, mitä nämä nyt ovatkaan nimeltään, vaan se tapahtui, niin kuin, että mä tapasin hänet varmaan vasta kirjan julkkareissa tyyliin ensimmäistä kertaa, jossain Emma Gaalassa halailin kännissä ehkä 15 sekuntia häntä, se oli ensitapaaminen, mutta seuraava oli niissä julkkareissa, niin että mä en niin kuin sitä projektia, mä en muistele sitä millään erityisellä, en mä sano, että se oli mitenkään kamalaakaan, mutta se oli niin kuin, ei mitään. Niin, nopeasti tehty tilaustyö ehkä. Niin. Ja hän varmasti itsekään sitä pidä niin kuin minään, ja varmaan hänestä joskus tehdään vielä joku ihan niin kuin oikea kirjakin. Joo. No, mutta kun sä kirjoitat, niin millä tavalla sä ihan silleen teknisesti teet? Onko sulla kynä ja paperia tai onko sulla jotain muistiinpano-ohjelmia tai mikä sun prosessi, jos sä nyt lähdet vaikka tekemään uutta elämäkertaa jostain ihmisestä? No mä nauhoitan kännykän sanelimella. Kun olen ensin laittanut puhelimen lentotilaan, koska mullahan on kaatunut joskus joku 4 tunnin nauhoitus siihen, että mun puhelimeen on soitettu kesken sen ja se on katkennut se. Ja sitten mä joudun sanoa sille ihmiselle, että anteeksi, tässä on nyt joku semmoinen, en mä voi edes sanoa suoraan, vaan mä valehtelen jotain sellaista, tässä on nyt jonkinlainen bugi tullut, että ei ole nyt tallentunut ollenkaan. Mutta niin, mä nauhoitan esimerkiksi nyt, kun mä oon tehnyt tästä Kätilön elämäntyöstä kirjaa tai näistä synnytystarinoista ja synnytyskulttuurista, niin mulla on esimerkiksi tätä kirjaa varten ehkä noin 25 tapaamista, joista kustakin on semmoisia 2 tunnin haastissessioita.
mä tiedän, että on olemassa nykyään näitä teknisiä apuvälineitä, millä purkaa, litteroida nauhoja jotenkin ei ihmismanuaalisesti. Ja mä joskus kokeilin sellaista ja mä luulin, että tämä muuttaa mun elämän. Että kun mä oon todella levoton ja vähän huono keskittymiskykyinen ihminen, ja mä en pysty mihinkään sellaisiin tylsiin mekaanisiin tehtäviin. Ja mä ajattelin, että tämä innovaatio mullistaa mun elämän, koska mä en joudu koskaan enää käymään näitä vitun nauhoja läpi. Niin kuin, että mä tekisin mitä vaan, paitsi maksaisin jotain kunnon palkkaa ihmiselle, joka tekisi sen selvästikin, koska mä en ole hyödyntänyt sellaista, niin että joku kone voisi tehdä sen mun puolesta. Mutta sitten kun se kone teki sen mun puolesta, mä tajusin, että voi saatana, ei, sillä onkin joku roolinsa sillä, että sä teet sen silleen manuaalisesti, että vaikka se on niin uskomatonta tuskaa ja sä haluaisit vaan kuolla joka sekunti, niin se, että se siirtyy sieltä ja palaa sun mieleen, että niin me puhuttiin tällaisesta ja nyt se menee näin, niin sillä onkin aika olennainen rooli, että sitten mä raivoa puhkuen litteroin niitä nauhoja tuntikausia ja sitten mä alan kirjoittaa. Siis tuohon liittyen mielellään jakaisin just oman kokemukseni kanssa. Mulla on toi sama, että sanotaan, se ei ollut edes romaani, mutta mun ensimmäinen julkaistu teos oli tämmöinen keskustelukirja nimeltä Graafinen suunnittelu, jossa mä äänitin muistaakseni ehkä 30 keskustelua, jotka kaikki oli noin tunnin mittaisia, eli vähintään 30 tuntia oli nauhaa, ehkä jopa 40. Ja mä litteroin ne kaikki ja mä tein sitä tavallaan yötä päivää muutamassa viikossa ja editoin sitä tekstiä ja julkaisin sen kirjana. Ja siitä tuli jotenkin semmoinen niin kuin, jotenkin voimakas dokumentti. Nyt mä oon kokeillut siis myös tätä tämmöistä automaattista litterointia. Et mä oon puhunut esimerkiksi autossa äänimuistiinpanoja ja sitten tekoäly on muuttanut ne tekstiksi. Se muuttaa ne aika ärsyttävän näköiseksi tekstiksi, joka ei, no se on täynnä kaikkia asiavirheitä ja kirjoitusvirheitä ja muita, mutta myöskään silleen niin kuin mitään myötätuntoa, kaikenmoista niin kuin änkytystä tai toistaa tai tämmöistä kohtaan. Mutta se, mitä sitten sen jälkeen voi tehdä, on ajaa vielä sit se litteroitu uudestaan vaikka ChatGPT läpi, niin sitten sieltä ikään kuin saa semmoisen oudon niin kuin kyborg-version niin kuin omasta puheestaan. Niin, joo. Se on kiinnostavaa silleen, että se nopeuttaa jotenkin muistiinpanojen tekemistä, mutta se ei ole millään tavalla ikään kuin realistista tai se ei kuulosta ikään kuin ihmiseltä sinänsä, mutta mä voin hyvin kuvitella, että varsinkin jos ajatus on se, että haastattelu on vain niin kuin pohja-aineistoa tai taustatyötä jonkun eteen, niin se litterointi voi olla tosi tärkeä työvaihe, koska niin kuin sanoit, siinä pääsee uppoutumaan siihen asiaan uudestaan. Ja sitten taas tuommoiset automaattiset prosessit tavallaan, nekin just luo semmoista niin kuin nopeutta ja kiireen tuntua, jossa tavallaan se materiaali muuttuu vähemmän merkitykselliseksi ja itse tavallaan ottaa semmoisen jollain tavalla vähän niin kuin välinpitämättömämmän asenteen sitä kohtaan. Tämä nyt tekee mieli taas jollain tavalla niin kuin liputtaa kirjallisuuden puolesta, että tietty hitaus prosesseissa on myös niin kuin itseisarvo. Niin on. Ja mun on ollut vaikea käsittää, koska mä periaatteessa ajattelen, että kun mä haluan päästä kirjoittamaan, että tämä kaikki muu on ihan, niin kuin, vaikka se kuulostaa rumalta, niin jopa ne varsinaiset keskustelut niiden tutkimuskohteiden kanssa on, että sehän on vaan sitä mun materiaalia, että mä vaan haluan sen tiedon tänne mun aivoihin, että mä plus johonkin tallennettuun muotoon, mutta et ikään kuin se olisi mukaan niin kuin turhaa, mutta ja se litterointi varsinkin turhaa, mutta ei se tosiaan sitten niin olekaan, mutta mä huomasin tosta, että mä usein mietin että mä tekisin jotain, että mä sanelen jonkun ajatuksen talteen, mutta mä oon niin sellainen, tai siis totta kai mä osaan selvästi puhua ihan sujuvasti, jos mä vaikka siellä radiossa pystyn tuottamaan jotain tekstiä, mutta jotenkin mulla on semmoinen, hetkinen, moi, mä teen yhtä tällaista, joo sori, tähän tuli tällainen podinauhoitusta, mutta voidaan editoida tämän kohta. Niin, mä oon yrittänyt joskus yrittänyt tuoda tällaista tapaa tällaisen muistiinpanon
sanelemisesta, mutta mä oon jotenkin niin tekstuaalinen ihminen, että se ajatuksen arvo mulla laskee siitä sanelemisesta jotenkin. Mä en osaa sanallistaa tätä, koska tämä on todella mystistä. Mun pitää muotoilla se kirjaimiksi ja sanoiksi ja tekstiksi. Joo, siinä on jotain sellaista pyhää. Entä sitten, kun sulla on kaikenlaista materiaalia, no jos vaikka puhutaan nyt tästä sun ja Minna Bergmanin Kätilö kanssa kirjasta, niin sulla on paljon materiaalia ja sä oot tutustunut sekä siihen henkilöön ja siihen toimialaan ja kaikkiin niihin anekdootteihin. Miten sä järjestät sitä johonkin rakenteeseen? Miten se muuttuu niin kuin teokseksi? No, tämähän on vähän tällaista ankean saturämömäistä, mitä monet sellaiset hyvin taiteelliset kirjailijat ei niin kuin oikein arvosta, mutta mä oon tosi semmoinen, mä en tiedä mikä se adjektiivi on, koska mä en ole missään nimessä pedantti, mutta mulla on Scrivener-ohjelma, josta mä kiitän. Niin ehkä Erkka Mykkänen tai joku aikanaan se mulle esitteli. Ja se oli mulle sellainen, toisin kuin tämä koneellinen litterointi, niin siis Scrivener oli oikeasti sellainen, että tätä mä olen tarvinnut, koska siis mulla on semmoiset, mä oon tosi lyhytjänteinen ihminen, jonka takia se kolumni on oikeasti mulle luontevin laji, ja sitten taas tämmöinen valtava tekstimassa, kuten kokonainen kirja, on hyvin vaikeasti hahmotettavaa, ellei mulla olisi sitä Scrivenerin mahdollisuutta luoda ensin, mä nyt kerron, jos jollainen ei ole tätä sovellusta, luoda semmoinen yksi tiedosto tai joku, ja sitten siellä sivureunassa on ikään kuin luvuittain voi jakaa, niin mä niin kuin heti ajattelen vaikka, että jos tämän teoksen laajuus on 400 000 merkkiä noin, kustannussopimuksessa usein lukee joku noin suunniteltu laajuus ainakin tietokirjalle, niin mä saatan ajatella, että no se on suunnilleen 20 tämmöistä, tämä ei tietenkään nyt joka kirjassa toimi näin, mutta vaikka tässä Kätilön synnytyskertomukset on helppoa ajatella, että ne on vähän teemoittain, että keskosten syntymät ja monikulttuurisuus sairaaloissa, että se on temaattisesti helppo erotella, niin mä teen tavallaan semmoisia alustavia tai semmoisia otsikoita tai kokonaisuuksia, ja sitten mä alan niin kuin niiden alle tavallaan siirtelemään niitä palikoita, mutta esimerkiksi siinä JVG-kirjassa tai tämän tyyppisessä, niin toimikohan se nyt oikeastaan sellaisella, no ehkä jotenkin siinä voi ajatella jotain kronologista aikajanaa tai jotain, mutta mä tarvitsen ehdottomasti paljon tämmöisiä palastelutyökaluja, että mä oon vähän semmoinen Excel-ihminen, vaikka ei se nyt olekaan just Excel, mutta tämä on kyllä tosi kiinnostavaa. Tästä jaksosta tulee vähän semmoinen, että millä kaikilla tavoilla me ollaan sama ihminen. Koska mä ajattelen, että sä oot just, ei voi olla, koska sähän kirjoitat sillä, että täällä vaan pursuilee jotain. Ei, se on kaikki teeskentelyä tai sepit, että se semmoinen vapaamuotoinen kreisely. Mä oon ihan älyttömän järjestelmällinen. Mulla on myös Scrivener käytössä. Mä käytän just semmoista ikään kuin puukansiojärjestelmää, että mulla on tosi niin kuin monta tasoa, mutta se, mikä on myös vienyt mun mielestä mun kirjoittamista eteenpäin ihan sairaan paljon, on se, että mä vaan täysin ikään kuin häpeilemättömästi käytän semmoista draama-rakennetta, on näitä erilaisia Save the Cat tai Hero's Journey tai jotain vastaavia. Aina joskus joku sopii vähän paremmin, mutta mä käytän niinku templateja. Että mulla on vaikka, että sanotaan, että nyt siinä on 15 lukua, niin täällä täytyy olla joku jännittävä kohta ja täällä on low point. Ja sitten mä niinku täytän niitä sinne. Mä oon ihan mind blown tästä. On mulla siis semmoinen prosessivaihe siinä, että mä teen muistiinpanoja ensin aina kännykällä, ja sitten ne synkkaa niin kuin tietokoneeseen, mutta sitten mä lajittelen, että jos mä oon nyt laittanut muistiin jonkun, mitä mä oon nähnyt, että temppareissa joku käyttää jotain hassua sanaa, niin sitten se menee sinne mun muistiinpanoihin, ja sitten mä siirrän sen siihen kansioon, missä on hassut lauseet, ja sitten kun mä oon kirjoittanut jotain tarinaa, niin sitten mä käyn läpi niitä muistiinpanoja ja poimin niitä hassuja lauseita sinne. Siis niin, me ollaan kaikki itse asiassa Satu Rämö, kun oikein katsotaan, koska kansion rakenne.
katsotaan syvälle. Niin, tosi yllättävää ja jotenkin lohdullista ja huojentavaa ja vapauttavaa, koska mä oon ajatellut, että tämä on jotenkin, tai ei se tietokirjallisuudessa ole varmaan niin kiellettyä, mutta jos me kirjoitan jotain fiktiivisempää, mä ehdottomasti käyttäisin tätä samaa niin kuin aika rigidiä tämmöistä, tai toki se sitten voi jotenkin elää ja bla bla bla, mutta että se struktuuri pitää jotenkin olla siinä pohjalla, muuten mä menisin ihan sekaisin ja mitään ei tapahtuisi. Että joo, se helpottaa mun työtä. Nyt kun sä sanoit tuon käsinkirjoittamisen ja noi hassut sanat, niin itse asiassa kyllä mullakin on kännykässä kansio tuolla Notesissa, johon mä laitan esim. Ihan vain yksittäisiä hyviä sanoja tai lauseita. Ja sitten mä ajattelin, että mä voin käyttää tätä missä vaan, joskus kolumnissa tai joskus, niin kuin, että pumpulinen sana, että on niin ihana, että mä voin soveltaa sitä mihin vaan joskus. Ja sitten toisaalta myös toi käsinkirjoittaminen, että itse asiassa ennen kuin mä teen edes sitä Scrivener-pohjaa tai lähden kokonaisen kirjan suunnitteluun, niin mulla on kyllä vihko, johon mä kirjoitan sen kirjan työnimen tai jonkun, että kätilö, ja teen jonkinlaista numero- tai viivalistaa, että itse asiassa se ihan eka asia on kyllä se käsinkirjoitettu juttu, ja sitten se siirtyy sinne seuraavalle tasolle, joka on se. Niin, mutta ehkä tässä on just joku semmoinen, nyt mä käytän sanaa muistiinpanoista, aaltoleveli, että meillä on vähän semmoinen tietty aaltoleveli, että haetaan niinku se järjestyksen kautta sitä vapautta toteuttaa itseään, mutta sitten jostain syystä me molemmat ollaan myös tultu tosi hyvin toimeen esimerkiksi Miki Liukkosen kanssa, joka oli hyvin niinku vastakkainen, että kirjoitti käsin ja oikeastaan koko ehkä romaani niinku alusta loppuun, että sitä hyvin vähän niinku editointia. Joo, että jotenkin mä näen siinä semmoisen, se on sekä niinku luonteenlaatu, mutta se on myös joku semmoinen metodi tai se on myös joku semmoinen tavallaan myös, että ei edes näe tietynlaista tarvetta semmoiselle järjestykselle, että nauttiikin siitä kaoottisuudesta. Sitä on mun vinkkelistä niin vaikea, niin kun, tai siis täysin mahdoton samaistua siihen mielenmaisemaan. Tietenkin sitten ehkä just Mikissä näki jotain sellaista, että no enpä nyt mitenkään kyllä toivonut olevani hän edes, toki lahjakkuudessa, mutta siis siinä, että mä oon aivan sisäistänyt, että toi ei ole se mun tyyli, mutta ehkä just se, että sit näkee, että joku voi olla noin niin kuin irti tästä, mutta hänhän varmaan, hän nyt ei halunnut kirjoittaa kuin kukaan muu ehkä, mutta et yhtä ihmeistään hän tietenkin katsoi varmaan se, mikä mulle näyttäytyy, että niin ahdistavaa kirjoittaa hei tollain, niin totta kai se mun kirjoittaminen näyttäytyy hänelle samanlaisena. Niin, ehkä Miki oli just semmoinen tietty vähän niin kuin epähistoriallinen tai anakronistinen tai niin kuin jotenkin muinaisaikojen jäänne semmoisesta taiteilijasta, joka ei löydä tavallaan semmoista paikkaa tässä tämmöisessä yrittäjyysmaailmassa ja järjestysten ja Google-kalentereiden ja muiden systeemien maailmassa, että sitten musta niin kuin on suuri menetys suomalaiselle kirjallisuudelle ja taiteelle, että sekin tavallaan semmoinen ikään kuin, että Overtonin ikkuna vähän niin kuin kapenee. Että, joo, kyllä. Me tarvittiin niin paljon häntä just niin kuin moukaroimaan tätä meidän Scrivener, tiedätkö, kansiofaili listaa. Niin, kyllä. Että se ehkä nyt sitten on, että ihmisillä on tämmöisiä omia ominaisia luonteenlaatuja, mille ei oikein voi mitään, mutta jotkut niistä ikään kuin soveltuu paremmin tähän aikaan kuin toiset. Mutta sitten mikä just sinua ja minua yhdistää on se, että meillä on jotain semmoista tiettyä systemaattisuutta ja tiettyä joustavuutta ja ehkä myös vähän semmoista just pragmaattisuutta, että voi kokeilla kaikkea ja ei se ole niin justiinsa ja tavallaan niin kuin menee koko ajan eteenpäin ja katsoo, että mihin se johtaa. Joo, tämä on muuten jännä, koska mä en sillä ole mieltänyt, että sä oot ihminen, mä oon mieltänyt, että sä oot ihminen, joka voi tehdä monenlaisia asioita, mutta kun mä näen itseni niin semmoisena ihan loose cannon, että mä voin siis, mä sanon nyt tällaisena esimerkkinä juontaa Tanssii tähtien kanssa, mä en tule ikinä tekemään sitä, mutta näin niin kuin esimerkinomaisesti, tai kirjoittaa jonkun luultavasti melko huonon, mutta
runokokoelman tai liikkuun sillä täysin kielletyllä tavalla sellaisella niin kuin janalla. Ja sä taas musta operoit semmoisella, että se kaikki on sellaista viiteryhmässämme hyväksyttyä. En tiedä, onko meillä edes yhteinen viiteryhmä, mutta varmaan vähän niin kuin, että sä oot koko ajan siellä kuuliuden alueella. Tämä on nyt jo aivan eri keskustelu, eikä me ehkä käytetä nyt, mutta tuli vaan mieleen, että tässä sä oot selvästi niin kuin turvallisemmilla vesillä. Tietenkin sulla on jotain epäsuosittuja mielipiteitä. Niin, en mä tiedä. Mä ajattelen, että se kuuliusjuttu on myös semmoinen, se menee kyllä nopeasti sit myös ohi. Nyt me ollaan molemmat keski-ikäisiä ja se tietty, että sulla on joku muodollinen koulutus ja sulla on niin kuin merittejä työelämästä ja niin poispäin, niin niillä alkaa olla jotain merkitystä, mitä vanhemmaksi tulee. Kyllä mä oon ehkä saanut nauttia jotain semmoista kuuliuslisää tai jotenkin ollut semmoista kulttuurista pääomaa, mutta kyllä mä oon myös niin kuin hyväksymässä sen, että mä oon aikuistumassa ja vanhenemassa ja harmaantumassa ja tälleen, ja että mun rooli ehkä myös, ainakin miten mä sen itse näen, niin mä oon hyvin niin kuin valmis ottamaan semmoisen toisenlaisen tavallaan roolin, että mun ei tarvitse olla niin keskiössä ja mielellään kuule, mitä muut ajattelee ja jotenkin haluan laajentaa ymmärrystäni sen kautta, että on niin kuin, sanotaan aidossa dialogissa, että olen ollut aika semmoinen poleeminen niin kuin kannanotoissani ja mielipiteissäni ja kaikkea, mutta en mä tiedä, mä just Instagramissa näen, että naisten jotenkin aivot ja ajattelu ja empatia kehittyy, että on niin kuin valmis joskus 30-vuotiaana, mutta miehillä voi mennä melkein 45 ikävuoteen saakka ennen kuin on sillä tasolla, millä naiset on 30-vuotiaana. Niin, mä oon taas vähän tämmöinen late bloomer nainen siinä mielessä, että mä täytän tänä vuonna 45, mikä on musta pikkasen järkyttävää, mutta kuitenkin, niin mä alan nyt olla vasta tässä pisteessä, minkä sä kuvailit, no ehkä se alkoi jo tyyliin 40-vuotiaana, mutta vielä vaikka 35-vuotiaana, niin mä rakastin sitä poleemisuutta ja kaikenlaista tiettyä överyyttä, että musta on erittäin vapauttavaa tämä vanheneminen, että on jo silleen vähän niin kuin just sen ulkopuolella jo sen, että kuulius tai mikä ikinä näiden niin kuin parametrien ulkopuolella operoiminen alkaa olla enemmän se, koska se mahdollistaa ja avartaa ja rauhoittaa niin kuin todella paljon ihmistä ja elämää. Mutta kyllä mä oon ajatellut aika paljon viime aikoina myös niin kuin Helsinkiä semmoisena mentaalisena paikkana. Mä oon nyt muuttanut Savonlinnaan, niin täältä päin katsottuna näyttäytyy erilaiselta. Joo, eikö sä tiedä? Mä en siis tiedä susta mitään tai sun elämän käänteistä, mutta siis mä ymmärrän ton niin hyvin, koska siis mä voisin puhua tästä loputtomasti, mutta mun mielestä se Helsinki ikään kuin osittain vangitsee koko elämäksi siihen, mistä pääsee eroon heti, kun lähtisi täältä niin kuin pois. Ja mulle ihan tämä, että mä oon Helsingissä täällä Suomenlinnan saarella, on jo semmoinen tärkeä erottautuminen siitä, että pääsee irti ikään kuin siitä tietystä state of mindista. Mutta Savonlinna on jo niin kuin next level, että mä ymmärrän täysin, että se niin kuin on valtava se ero. Kyllä se tulee jotenkin sen myötä, että täällä on niin kuin villasukissa ja sitten mä menen tekemään lumitöitä ja sitten mä voin puhua jonkun naapurin kanssa lumen kolaamisesta. Niin se on hyvin erilainen kuin se, että istuu rytmibaarissa ja miettii, että kuka tuolla on ja mitä se on tehnyt ja tuunko mä nähdyksi ja kaikkea tämmöistä. Mutta silloin 2016 mun romaanin takakannessakin jotenkin oli siteerattu semmoista repliikkiä siitä kirjasta, että 30 on uusi 20 tai 40 on uusi 30, 50 on uusi 40 ja Benjamin Button. Mä en muista ihan miten se meni, mutta ehkä se joku semmoinen, että 50 on uusi 30 on semmoinen helsinkiläis niin kuin oire. Ja ehkä mä myös jotenkin vähän niin kuin kohtasin sen ekaa kertaa negatiivisena asiana muutamia vuosia sitten. Terhi Kokkonen tuli mulle sanoa silleen, että Johannes, mitä sä teet siellä Instagramissa, että sä postaat aivan järjettömiä juttuja ja mä en ymmärrä niistä mitään. Ja sä oot niin kuin 40-vuotias Jonne. Ja siis ihan oikeassa oli. Ja
ehkä, niin mä en ollut silloin vielä 40, mutta ehkä oma suhdekin niin kuin sosiaaliseen mediaan ja semmoiseen, että haluuko tavallaan hämmentää työkseen Niin. vai haluuko jotenkin, en mä tiedä, kasvattaa jotain ymmärrystä tai jotain. Mutta niin jotenkin nyt mitä enemmän tulee semmoinen etäisyys niin kuin siihen, että elämä ei pyöri niiden niin kuin baarien ympärillä tai semmoisen tietynlaisen sosiaalisissa piireissä liikkumisen ympärillä, niin mä huomaan, että yhtäkkiä mulla on niin kuin oikeus myös vanheta arvokkaasti. Että ei tarvitse olla enää niin nuorekas ja niin semmoinen, en mä tiedä, koko ajan liikkeessä dynaaminen. Siis mä tunnistan ton kaiken niin hyvin, että niin kauan kun se oli ehkä mun tapauksessa vielä loppuvaiheessa yrittämistä, että mä niin kuin vähän pidin siitä jostain skenestä kiinni silleen, että kutsukaa minut vielä Emma Gaalaan tai whatever, että sitten kun siitä niin kuin uskaltaa päästää irti, niin sitten vasta pystyy tavallaan, nyt tämä kuulostaa, että olisi joku Tommi Helsteenin podcast yhtäkkiä näkemään itsensä, niin kuin, että missä pisteessä ja kuka oikeastaan on ja missä iässä. Ja just toi, että jossain se raja kulkee, että 50 on uusi 40, tai ehkä se onkin maantieteellinen raja eikä ikäraja, että Helsingin ulkopuolella 50 on itse asiassa 50 ja 40 on 40, ja sen näkee sitten vasta, kun poistuu siltä postikoodialueelta, ja musta se on ihan tervettä ja kivaa. Toki nyt se on kiva, että joku vaikka... pieni määrä vettä siinä välissä riittää. Niin, joo, kyllä. Sitten selvästi myös tämä auttaa, että mä näen nyt tästä tuon Tuomiokirkon kupolin tästä mun ikkunasta, mutta se on todella kaukana horisontissa, niin se on ihan terveellistä. Mutta se niin kun tervehdyttää elämää todella paljon. En mä halua sanoa sillä, että ne olivat kaikki niin huonoja vuosia siinä niin kuin sirkuksessa, missä oli, mutta joo, tämä vanhuus ja viisaus kaksoisveellä on niin upeaa myös. Niin, mutta kyllä se on jotain, mitä tapahtuu, ja mä oon itse asiassa viime aikoina puhunut muutenkin tämmöisten niin kuin Helsinki-veteraanien kanssa, että se on jännä se tavallaan siirtymä, niin kuin, että mitä milleniaaleille käy sit, kun ne tajuaa, että se milleniaali-juttu oli jotenkin semmoinen kupla, tai se ikuinen nuoruus ei sitten kuitenkaan jatku. Mutta sitten se vastuunottaminen, mitä toivon mukaan sitten niin kuin löytää sen jotenkin susirajan tuolla puolella tai missä ikinä, mistä sen löytää, mutta niin, että sitten se on musta kiinnostavaa myös huomata, että ei ole myöskään niin kuin yksin siinä, että on elänyt pitkään semmoista pitkitettyä nuoruutta, mutta että sitten itse asiassa niin monet ympärillä on käynyt sen saman läpi ja sitten löytänyt jostain elämänmuutoksesta semmoisen syyn tavallaan astua sinne aikuisuuteen. Mutta tietenkin sitten jotkut myös valitsee jäädä sinne ikuisesti, mutta mua kiinnostaa tällä hetkellä just se aikuistumisen prosessi. Niin, mua kiinnostaa enemmän ne ihmiset, jotka päättää lähteä vähän dramaattinen, niin kuin, että hylkäsin lestadiolaisuuden tyyppinen, mutta niin kuin siirtyä johonkin. Minä vuonna sä ootkaan syntynyt? 84. Niin, just. Joo. Mä just joo. Ai niin, sulla joo. Katoin just My Dinner with Andre-elokuvaa, onko se 80-luvulta, Bernard Shaw, ja no joo, semmoinen klassikkoleffa, missä vaan puhutaan. Se oli mulla esikuvana myös silloin, kun mä tein Rakkaus niin kuin romaania, mutta siinä on semmoinen kohtaus, missä ne puhuu New Yorkista ja siitä, että newyorkilaisia tavallaan yhdistää semmoinen puhe siitä, että pitäisi lähteä, mutta kaikki ihmiset, jotka on syntynyt sinne ja elänyt siellä aina, niin ne ei ikinä lähde ja ne jotenkin voi niin kuin ikuisesti puhua siitä, että pitäisi ehkä, mutta on kaikenlaisia syitä, on asuntolaina ja lastenkoulu ja niin poispäin. Niin se on kyllä myös hauskaa huomata, että se sama havainto, joka on tehty 80-luvun New Yorkissa, myös pätee 2000-luvun Helsinkiin. Että se on joku sellainen pääkaupunkisyndrooma. Tai ei New York. Mutta mistä sä ootkaan sitten kotoisin? Anteeksi, nyt mä haastattelen vähän välillä sua, mutta
Kohta käy ilmi, että mä oon silleen, kuka sä oikeastaan oot tässä? Kyllä mä oon niin aina Helsingissä asunut tuolta Torpparimäestä, eli Pohjois-Helsingistä kotoisin. Ja sitten, mun puoliso on syntynyt samana vuonna, ja se on myös Torpparimäestä kotoisin. Oho, tosi outoa. Okei, mutta tämä nyt kun mä mietin, tätä... nyt kun mä mietin, niin... Okei, tämä menee sairaaksi. Niin, sun puoliso näyttää musta tutulta, mutta ei ole ikinä tullut mieleen, että mä olisin voinut nähdä sen lapsena. Siis tehän on varmasti tyyli jotain luokkakavereita, mutta ei, mutta mä oon ruotsinkielinen, mä oon käynyt eri kouluja, mutta siellä pihoilla kuitenkin sitten on saattanut nähdä. Mutta nyt itse asiassa tämä, että sä ootkin helsinkiläinen, vinksauttaa tätä keskustelua mulle, mutta tavallaan myös hyvällä tavalla, koska musta on vielä radikaalimpaa, että helsinkiläinen ihminen päätyy tähän lopputulokseen, koska mun puolisoni helsinkiläisenä on aina pitänyt täysin absurdina, että joku muuttaisi Suomessa muualle kuin Helsinkiin, vaikka hän ei ole mikään rytmibaarin kanta-asiakas, vaan ihan tavallinen ihminen, mutta että mun mielestä se on silloin vielä radikaalimpi lopputulos, koska sä joudut tavallaan irtisanoutumaan koko menneisyydestäsi. Ei, mutta musta helsinkiläisten Helsinki-keskeisyys on niin drastista ja myös vastenmielistä, että toi on jännä. No niin, mulla oli semmoinen pieni vähän niin kuin harjoittelu- tai lämmittelyversio tästä, olikohan se vuonna, se oli just joskus silloin 2016 tienoilla, niin muutin pois Helsingin keskustasta mun niin kuin sukulaisen kuolinpesään, tai siinä oli jotain tämmöisiä perhesyitä, minkä takia mun tädillä oli tyhjillään oleva asunto Malmilla, ja sitten mä vietin niin kuin vajaan vuoden siellä Malmilla, että mä en oikeastaan hirveästi tullut keskustaan ollenkaan, ja kyllä se semmoinen eristäytyminen tavallaan sitä sosiaalisesta elämästä teki mulle jotain siis hyvällä tavalla, että tuli semmoinen itsevarmuus siitä, että mä voin vähän niin kuin kadota vuodeksi ja palata kiinnostavimpana ihmisenä huoneessa. Tai jotain semmoista, että mä olin aina niin kuin tavallaan siihen saakka pelännyt, että jos mä en niin sanotusti grindaa koko ajan, niin sitten mä jotenkin tipun kärryiltä tai katoon kartalta tai jotain semmoista, niin sitten vaan sen huomaaminen, että itse asiassa on aika vapaa tekee ihan mitä haluaa ja ei sillä ole niin fataaleja seurauksia. Niin se ehkä toi semmoista rentoutta. Joo, sä oot kuivaharjoitellut jo siellä Malmin luolassasi. Niin, mutta mä rakastan tätä rauhaa, mikä Savonlinnassa on, että mä huomaan, että koko mun niin kuin, kehohermosto on paljon semmoisessa jotenkin lepposammassa asennossa ja niin, nukun paremmin ja kaikki vaan tuntuu helpommalta. Niin, koska just mun piti äsken jossain yhteydessä sanoakin, että kun se Helsinki, itse asiassa mä olen nyt Helsingissä, mutta Helsinki, erityisesti tietty Helsinki, on niin kuin sellainen niin hermostollinen kokemus, että kaikki se vastakohta tai se siitä erottautuminen, niin se on juurikin, mulle tulee se hermosto ekaksi mieleen siinä, että mikä muuttuu, ja sitä kautta tietenkin muuttuu koko ihmisen olemus ja mielen toimintakin, ei sillä, että mielen toiminta jotenkin tylsistyisi, vaan että siihen tulee sellaista väljyyttä hieman. Joo, ei kun mä oikeasti nykyään, kun mä tuun Helsinkiin, ja sitten mä tunnen sen kaiken tunnen sen liikenteen ympärillä ja sen ihmishälinän ja joka kadun kulmassa näyttää, että onko toi joku mun tuttu ja pitääkö mun moikata sitä, niin se tavallaan valmiustila, mihin mun keho menee, on semmoista, että se tuntuu niinku ärsyttävältä ja tekee mieli reagoida niinku Mad Venturesissa silleen, että kelatkaa nämä ihmiset oikeasti asuu täällä. Joo, mä ymmärrän täysin. Mä asuin tässä välissä Turussa sitten taas yllättävän pitkäänkin, ja vaikka sielläkin kyllä on se semmoinen Turku-skene, joka voi aiheuttaa sen saman efektin, mutta vähän semmoisena miedompana 1.0-versiona, niin se ihan kun se juna tulee siihen Helsingin rautatieasemalle, ja heti kun astuu sieltä ulos, tai varsinkin niistä rautatieaseman etuovista, just se valmiustila on se sana, joka niinku, ja tällä hetkellä se on mulla vähän, kun mä toi lautta koskettaa mannerta tuolla ja mä astun siihen kauppatorille, no onneksi se on niin kuollut, että se ala siitä heti se alkaa niin kuin kasvaa se
tiivistyyn se pään puristus, mutta joo, mä oon siellä Savonlinnassa teidän jossain pihamökissänne pian asustamassa. Joo, kyllä me ollaan ostamassa isompaa taloa, niin ajattelin sitten jossain vaiheessa yrittää aloittaa jotain semmoista. Kutsun sinut ja ehkä järjestää tämmöisiä jotain kirjoitusretriittejä niin kuin joko kollegoille tai sitten avoimia myös kaikenlaisia tämmöisiä suunnitelmia. Kerro vielä sun suunnitelmista. Sulla on nyt työn alla, kerroit joku kirja uusioperheen elämästä. Joo. Mitä siinä tapahtuu? No, kysyt liian aikaisin, koska mä oon vasta luonut sen Scrivener-puun sinne, mutta on outoa, että ainakin mun ystäväpiirissä tyyliin, toki me ei edusteta koko Suomen niin kuin, tilastoja, mutta tyyliin joka kolmannella lapsella on 2 kotia tai vanhemmat eronneet tai jotain. Niin uusperheistä on kirjoitettu hirveän vähän mitään sellaista kattavaa, siis juuri suomalaisista uusperheistä, tietokirjaa, ja koska kuten jo on mainittu, mä en osaa kirjoittaa mitään sellaista tietokirjaa, joskaan en mä tiedä, nythän on muodiskastakin tällainen kerronnallinen tai kertova tietokirjallisuus, niin kirjoitan sellaista omakohtaisuudesta yleiselle tasolle sitten rönsyilevää tietokirjaa tästä aiheesta tämän vuoden, joka tietenkin alkoi vaan niin kuin mun kaikki työideani siitä, että mun omassa elämässä tapahtuu jotain, ja sitten mä ajattelin, että hei, tästähän pitäisi kirjoittaa, että se on mun mahdollisesti itsekeskeinen, mutta ihan silti musta toimiva ja sitten myös laajempaa yleisöä koskettava toimintamalli vähän kaikessa sekä tässä journalismissa että kirjallisuuden kentällä, että omasta elämästä lähtee jotain ja käytän sitä materiaalina. Siinä ei ole mun mielestä mitään hävettävää tai jotenkin se, että se on motivoitu silleen itsekkäästi, mun mielestä parantaa aina lopputulosta, että jos on jotenkin oma lehmä ojassa, niin on jotain syitä tehdä se hyvin. Niin, mutta toihan on ihan tottakin. Musta ihmiset kyllä demonisoi, mä ymmärrän, että se on myös ongelma se minä journalismi ja bla bla bla, nämä niin kuin, että osa onkin ihan todella paskaa ja turhaa ja pitäisi keskittyä muuhun kuin itseensä, mutta ei semmoista mitenkään kategorisesti niin ole, vaan että sitten on myös paljon, missä se on todella hyvää ja tarpeellista ja hedelmällistä, ja mä oon päättänyt, että oikeastaan kaikki mitä mä teen, niin siinä tapauksessa on sitä hyvää ja hedelmällistä. Hyvä. Joo. Mun 4 vuotta sitten mun terapeutti kysyi multa, että miksi mä niinku kirjoitan vaan teineistä tai aikuisista, jotka käyttäytyy ja ajattelee niinku teini-ikäiset. Ja mä olin silloin kirjoittamassa Karmakoomaa, mun edellistä romaania, joka käsitteli nyt sit niin kuin jotain 15-vuotiaita, mutta musta tuntuu, että mä käsittelin kuitenkin mun jotain tavallaan aikuiskokemuksia kuitenkin sen kautta, mutta sitten mä rupesin kirjoittaa aikuisista ihmisistä heti sen jälkeen, ja nyt tässä seuraavassa kirjassa siinä on nyt sitten tavallaan 30-vuotiaat, jotka tavallaan lapsen syntymän jälkeen on eroamassa, niin se tuntuu semmoiselta, että vaikka se ei ole silleen oma elämäkerrallinen, mä en yritä millään tavalla kuvata itseäni tai omaa eroa tai tämmöistä, mutta kuitenkin, koska ne kokemukset on siellä taustalla, niin sitten se tuntuu jotenkin semmoiselta tavallaan, se tuntuu merkitykselliseltä päästä tavallaan simuloimaan erilaisia skenaarioita, miten joku voisi siinä samassa tilanteessa toimia. Mutta sitten mä huomaan, että samalla kun mä oon sitä kirjoittanut, niin nyt mulla on jo seuraava idea sillä, että mä kirjoittaisin 50-vuotiaasta perheenisästä. Että se on vähän mä meinasin just kysyä, että peilaako tämä nyt tätä sun omaa kehityskaartaa, että sitten se vähitellen alkaa. Onpa kiinnostavaa. Niin, mutta joo, kyllä mä uskon tosi paljon siihen, että kannattaa ammentaa siitä, mikä on lähellä, koska ei kukaan muu tiedä siitä samoja asioita kuin itse. Niin, ajatteleeko se sitten silleen, miten
usein sanotaan, ehkä puolustuksenakin sanotaan tällaiselle omakohtaisuudelle tai autofiktiolle, että kaikki, mistä kirjailija ylipäätään kirjoittaa, vaikka se olisi 100% fiktiota, niin kuitenkin oikeasti kumpuaa jostain, ei välttämättä omista kokemuksista nyt tietenkään, mutta miten sä näet sen? No niin, olen mä niin kuin myös tavallaan tutustunut siihen ajatukseen, että pitää kirjoittaa siitä, mistä ei tiedä. Että kyllä mulla tosi paljon on kirjoittamisprosessi on semmoista, että mä opiskelen vartavasten jotain ja niin kuin koulutan itseäni kohti jotain semmoista, mitä mä en ole vielä, jotta sen kirjoittamisen myötä mä itse jotenkin kasvaisin. Että ehkä se on vähän itseopiskelun muoto. Mutta sitten mulla tulee mieleen kyllä myös niinku toi, että faktakirjat jollain tavalla niinku, ne niinku katsoo taaksepäin jotain, mitä on todella tapahtunut. Ja sitten fiktio taas jollain tavalla vähän niin kuin, nyt mä kuulostan hörhöltä, mutta mä oon ihan valmis ottaa myös sen roolin mukaan, että mä oon hörhö, että fiktio on vähän niin kuin manifestoi asioita maailmaan. Ja mulla on siitä tosi konkreettisia esimerkkejä, niin kuin, että Rakkaus Niinkussa päähenkilön isä asuu Kirkkonummella ja rakentaa pergolaa. Todellisuudessa silloin mun isä asui Tuusulassa ja niillä ei ollut pergolaa, mutta muutaman vuotta myöhemmin muuttivat Kirkkonummelle ja rakensivat pergolan. Ja myös esimerkiksi, että mun nykyinen puoliso Emma, jota en tuntenut siihen aikaan, kun kirjoitin tätä kirjaa, niin samaan aikaan hän teki näyttelyä nimeltä Sad Online, ja mun kirjassa on hahmo nimeltä Sad Girl, johon tämä päähenkilö on rakastunut, ja me myöhemmin, sitten vuosia myöhemmin, Emman kanssa tavattiin, ja ihmiset luulee, että mä oon kirjoittanut sen kirjan niin kuin meistä, mutta tavallaan tässä on jotain tämmöisiä ulottuvuuksia. Ja nyt vielä tähän hörhöyteen. Anna mennä. Lisäksi vielä tätä mä en kyllä usko, että mä mitenkään niin itse luonut, mutta on vaan niin hauska anekdootti, että pakko mainita, mutta se, että Ruotsissa asuu Johannes-niminen kirjailija, joka näyttää ihan multa, mutta on vähän vanhempi, ja hän on kirjoittanut kirjan nimeltä Karmakooma. Se oli niin sairasta, mä seuraan sua Instagramissa ja sä olit laittanut tästä sinne postaukseen, mä olin silleen, että tämä on nyt taas jotain Johannes Ekholmin niin ylevää huumoria, että mä voin nolata vain itseni, jos mä kirjoitan nyt jotain, että onpa ihan sairas sattuma, että eihän tietenkään tämä voi pitää paikkansa, että sä oot jollain tekoälyllä luonut siihen ruotsalaisen miehen kuvan, joka on itse asiassa joku eksakti replika sun kasvoistasi ja vähän harmaannutettu versio. Siis eihän se, nyt sä oikeasti huijaat mua. Ei, siis mä oon nykyään täysin vilpitön, mä en trollaa enkä huijaa, tämä on vaan fakta. Mä en muista edes kuka sen mulle alun perin lähetti, mutta mä en sitä itse löytänyt, vaan joku oli silleen, että tiesit sä, että Ruotsissa on myös julkaistu kirja, ja sitten mä rupesin tutkimaan. Pitäisi varmaan tavata tämä Johannes Pinter-niminen kirjailija jossain vaiheessa tavallaan pelottaa, että kollapsaako koko universumi, jos me tavataan samassa paikassa. Joo, voi olla parempi, mutta mä itse kyllä olisin jo laittanut hänelle jonkun viestin, että hei, tämä on vähän, mä oon aika manifestointikriittinen ihminen, tai siis mä en siedä sitä termiä kauhean hyvin, mutta nyt kun sä kerroit näistä pergoloista, niin pakkohan tähän on alkaa uskomaan. Niin, tiedän mitä muita semmoisia. No esimerkiksi mun Planet Fan kirjassa on semmoinen Villy-niminen hahmo, joka eroaa ja sitten se alkaa bodaa ja sitten sen elämä muuttuu paremmaksi. Niin mä en itse ollut vielä eronnut, enkä voinut hirveän hyvin fyysisesti ja tälleen, mutta sitten sen kirjan ilmestymisen tai kirjoittamisen prosessin aikana sitten erosin lapseni äidistä ja muutin omilleni ja aloin käydä kuntosalilla ja yhtäkkiä mä niin kuin aloin löytää itsestäni niitä tasoja, joille mä olin niin kuin nauranut siinä vaiheessa, kun mä kirjoitin niitä tämän Villy-hahmon. Mutta musta toi on manifestoinnin sijasta, sä oot jo jollain tasolla ikään kuin toivonut tai käsitellyt mutta sä et ole ollut vielä valmis ottamaan sitä vastaan sun ylimielesi tasolla. Niin, mä oon reality shiftannut, eli mä oon tehnyt sinne mun desired realityin tämän mun avatarin, ja sit mä oon shiftannut sitä kohti. Yep. Onko reality shifting sulle tuttu juttu?
Ei kauhean. Se on siis käsite TikTokissa. Ihmiset vähän niin kuin tekee, niin kuin hankkii itselleen tahallaan psykoosin, jossa ne kuvittelee olevansa joku muu. Ja sitten ne voi siellä mielikuvitusmaailmassa luoda vaikkapa suhteen johonkin julkisuuden henkilöön ja mennä sen kanssa naimisiin. Ja sitten täältä niin kuin shiftatusta realitysta ne voi niin kuin jollain tavalla niin kuin tuoda takaisin tänne 3D:hen jotain ominaisuuksia, joiden ansiosta ne sitten pääsee lähemmäs sitä niiden päämäärää. Mutta tästä oli joku artikkeli, oliko se Dazed-lehdessä tai jossain, että siinä on riskinä, monet on niinku permashiftannut, eli jäänyt mielessään jumiin siihen. Niin. Ehkä nämä oli näitä tavallaan korona-ajan tämmöisiä ilmiöitä. Siis onko se niin kuin näin, että mä alkaisin ajattelemaan, että mä haluan Brad Pittin kanssa naimisiin, ja sitten mä ajattelen, että sit mun pitäisi varmaan olla laihempi, ja sitten mä alankin laihduttaa tosielämässä. Sitten mä oon vähän todennäköisempää, että mä päädyin joskus Brad Pittin kanssa naimisiin. Basically näin, joo. Okei, kiva. Tuottaako tämä jotain myönteistä tämä ilmiö? Tuottaako se myönteistä? No voihan se jos ihminen, niin kuin, no varmaan joo. En mä tiedä. Mua kiinnostaa ehkä just se, että ne niin kuin ihmisten omat kuvailut siitä, miten niin kuin voimakas aistikokemus se shiftaaminen voi olla. Niin, että se on niin kuin semmoinen valveuni tai joku semmoinen niin kuin ikään kuin itse luotu simulaatio. Mutta en mä tiedä, eroako se tavallaan niin kuin semmoista unelmoinnista tai päiväunista sitten. Niin, ehkä se on brändätty uudelle sukupolvelle unelmointi, mutta ehkä toi vie sen vähän niin kuin vielä intensiivisemmälle tasolle. Niin. Alkoi heti vähän kiinnostaa. Niin, mutta oikeastaan aasinsiltana takaisin keskusteluun, niin mä ajattelen, että kirjallisuus on sitä reality shiftaamista. Eli Kyllä. se, että sä oot jo tavallaan luonut sun mielessä jotain, mitä ei ole vielä oikeasti olemassa, mutta sitten kun se on olemassa se kuva siitä, niin se voi tulla vähän niin kuin helpommin todeksi. Se on niin kuin vähän sama argumentti kuin Overtonin ikkuna, että kun me niin kuin näytetään näitä, niin jotkut tietyt niin kuin hyväksynnän rajat venyy tai jotain tällaista, mutta niin, en mä tiedä. Päteekö toi samalla tavalla niin kuin fiktiiviseen tekstiin ja johonkin tietokirjallisempaan tekstiin? No nyt alkaa koska mennä meikäläisen aivot niin hörhöleveleille. Koska silloinhan mä en tavallaan kuvittele sellaista, mitä ei ole, mutta sitä muotoa, jonka mä valitsen sille kirjoittamana, sen ei ole. Niin, kyllä siis, no, jos jätetään ihan sivuun ne jotkut 80-90-luvun niin kuin simulaatio- tai Baudrillard-ajatukset, että vaikka kylmää sotaa ei tapahtunut, että se oli vain joku median luoma spektaakkeli. Se oli niin kuin joku semmoinen keskustelu, mihin en mä tiedä, onko meillä enää mitään suhdetta niin kuin siihen, mutta jollain tavallahan se on niin, että kun jos sä kirjoitat nyt no vaikka musta kirjan, niin siihen tulee jotain semmoista, mitä ei kukaan ennestään musta tiedä, mutta sen kirjan myötä tietää, ja sitten mua aletaan kohdella sen mukaan, ja sitten mä ikään kuin täytän sen muotin, tai täytän sen muodon itselläni. Kuvan, joo. Niin kyllä mä ajattelen, että kaikella kulttuurisella tekemisellä on joku tämmöinen manifestoiva funktio, mutta ehkä se on myös silleen, että nämä on niin itsestäänselviä asioita, että menee just hörhöilyn puolelle edes ajatella, että siinä on jotain kummallista, vaan se on niin, että kulttuuri on tätä, että tavallaan representaatio myös tuottaa sitä maailmaa ja näin. Mutta niin kyllä tekee mieli sanoa, että tämmöiset tietokirjatkin manifestoi tai reality shiftaa. Mutta siihen on varmasti paljon parempiakin käsitteitä ja tapoja puhua siitä. Ei pidä nyt kiinni tästä sun manifestoinnista, koska sä oot manifestointiguru. Niin, mä yritän tässä samaan aikaan tavallaan just legitimoida tätä tavallaan matalakulttuuria ja myös tavallaan korjata sitä sun väärinkäsitystä, että mä olisin aina jotenkin cool ja jotenkin akateeminen. Joo, no tää auttaa kyllä siinä, ei vaan, tai siis itse asiassa joo, mutta kiinnostavaa, että mä jään miettimään tätä manifestointiasiaa. Joo. Mistähän sitä vielä? Nyt me ollaan
Ei mulla kohta tunti tai yli tunti puhuttu. Oh my. Ehkä vielä jotain konkreettisia kysymyksiä mulla on mielessä siitä, että kun sä oot tehnyt esimerkiksi, te teitte sun aviomiehen kanssa podcastia, missä te puhuitte teidän avioliitosta, ja nyt sä oot tekemässä tätä kirjaa teidän perhe-elämästä, niin millä tavalla, tai verbalisoit sä itse itsellesi niitä rajoja, että jotain asioita kuitenkin jätetään ulkopuolelle, vaikka kerrottaisiin niin intiimejäkin salaisuuksia? Millä sä tavalla itse päätät, mitkä ne rajat on? No, siinä auttaa se, että mä en itse päätä, missä ne rajat on, koska niihin lähes aina liittyy näitä muita ihmisiä, joilla mä joudun neuvottelemaan niistä heidän kanssaan. Ja mulla itsellähän on selvästi joku, mä oon koittanut analysoida, mikä se on, niin puutteellinen itse. No kun mä ajattelen, että mä oon puutteellinen itsesuojeluvaistu, koska mä ajattelen, että mulla ei ole mitään suojeltavaa, tai siis on mitään suojeltavaa, mutta että kun ihmisillä on se käsitys, että jos sinä kirjoitat kuukautisistasi kolumnin, niin silloinhan olet antanut itsestäsi liikaa, että ihmiset tietävät sen, ja mulla on sellainen, että mulla hetkauta mun elämää pätkän vertaa, tietääkö ihmiset tästä aiheesta jotain vai ei, mutta niin sitten kun mä sanon, että tälleen taiteilijan vinkkelistä tai toimittajankin tai kirjoittajan on harmillista, että valitettavasti mun kaikilla läheisillä on hyvin erilainen käsitys näistä rajoista ja erilaiset nämä itsesuojeluvaistot, niin, ja etenkin nyt kun vaikka mun lapsetkin on kasvaneet teini-ikään ja he on jo rajanneet itsensä vaikka somesta silleen pois, että heistä ei saa olla kuvaa tai heille pitää maksaa 100 euroa, ja eikä sekään riitä, ja heistä ei saa kertoa sitä ja tätä, ja he esilukee asiat, niin sehän on sellaista jatkuvaa neuvottelua, ja se on harmillista, koska sitten mä oon silleen, että kun taisi niin mehukas juttu, ja taisi niin hyödyllinen tämän kannalta, ja taisi niin uskomaton, ja sitten kun mulla ei ole sitä, että jos mä kirjoittaisin fiktioon, mä voisin vähän vaihdella yksityiskohtia tai naamioida jotain joksikin, niin se on hyvin armotonta silloin, että ei ja taas saa. Mulle on suuri ilo ja lahja, että mulla on puoliso, joka on hyvin heittäytyvä ja tosi mä oon usein muistuttanut häntä, että kun me alettiin seurustelemaan ja hän oli jossain palvomismoodissa, niin hän sanoi mulle, että sä saat käyttää ihan kaikkea materiaalina, mitä meille ikinä tapahtuu. Ja mä olin silleen, jes, nyt mä oon löytänyt tämän kultakimpaleen, niin nykyään hän on kyllä silleen, en mä kyllä halua, että sä kirjoitat heitä ihan noin paljon, mutta että tämä Häämatka podcast tai mikä ikinä olikaan, niin toki todistaa, että hän on ihan poikkeuksellisen avoin ja valmis puhumaan teemoista, josta moni, mä sanoisin, että tässä on jopa vähän sukupuolittuneisuutta, että moni mies ei olisi halukas puhumaan huonosta itsetunnostaan, rahasta tai jostain seksiasioista vaikka niin, että se on ihan edellytys, että on näin avoin puoliso, tai että olisi aika hankalaa muutoin, mutta että sitten on näitä lapsia, ja vaikka tämä uusi perheteema on tietenkin ihan poikkeuksellisen hankala, koska on ekspuolisoja ja ekspuolisoiden nykyisiä puolisoita ja niin valtava se verkko ihmisiä, jotka ei todellakaan ole motivoituneita siihen, että miksi ihmeessä mä antaisin sun kertoa kaikki meidän asiat kaikille, niin on se kyllä sellaista tasapainottelua, että ehkä se fiktio olisi usein aika paljon helpompaa, mutta sit mulle se ei ole yhtä todellista, että tai siis ei se olekaan todellista, mutta se ei riitä jotenkin mulle. En mä osaisi myöskään kirjoittaa sitä, mutta anyway. Mä uskon, että sä osaisit, kuka vaan osaa, mutta niin, kun sä kirjoitat kolumneja tai otat jotenkin kantaa tai ilmaiset mielipiteen jostain asiasta, niin sulla on myös semmoinen taito, että sä onnistut ilmaisemaan semmoisia mielipiteitä, jotka herättää ihmisissä voimakkaita puolesta ja vastaan reaktioita. Niin onko se semmoinen, onko se muuttunut iän myötä helpommaksi, tai niin kuin, että onko sulla nuorempana ollut semmoinen joku toive, että toivottavasti kaikki tykkää tästä mun kolumnista, ja sitten se on muuttunut johonkin semmoiseen, että sä hyväksyt sen, että toivottavasti moni reagoi tähän kolumniin?
No mulla on siinä on tavallaan kaksi täysin vastakkaista polkua, jotka on molemmat totta. Toisaalta musta on tullut säyseämpi tämän ikääntymisen myötä silleen, että mä ymmärrän, että oikeasti asiat eivät ole mustavalkoisia ja vaikka mä oon ennen ajatellut, että no ei olekaan, mutta mä haluan kolumnista nyt vaan ilmaista tälle, että tämä on näin, että ADHD-diagnoosit ovat täyttä paskaa ja nyt mä oon jo silleen, että no ei sitä nyt voi ilmaista ihan noin, että ennen se oli musta tärkeintä jotenkin kertoa se asia todella räväkän raflaavasti, mutta sitten toisaalta tuohan tämä ikääntyminen myös sen, että mulla on sellainen, että mulla ei ole mitään seurapiirien siltoja poltettavana, tai siis on, mutta sillä ei ole enää niin kuin väliä, että vapautuu siitä tietystä, että haluan olla pidetty, kun kävelen rytmin ovesta sisään tyyppinen. Että siinä on vähän ne molemmat puolet, että ehkä näkee niitä sävyjä enemmän, mutta mä en haluaisi silti, että musta tulee semmoinen laimealla tavalla säyseä kirjoittaja. Mutta sitten niin toisaalta on myös se semmoinen itsevarmuus siitä, että mulle on ihan sama, että vaikka, ja on varmaan tapahtunutkin niin, että joku ihan tuttu kulttuurialan ihminen on sitten haukkunut pataluhaksi mun kolumneja, ja sitten mä kohtaan sen jossain kahvilassa, ja se on ehkä vähän silleen, että joo, ei sano äänestä, mutta juuri haukuin sinut Instassa näin ja näin. Ja mulla on sillä, että aivan sama, että sä oot silti ihan kiva ihminen ja mä oon myös kiva ihminen ja mä oon yhä ihan sitä mieltä, mitä mä kirjoitin. Ja jotenkin sillä, että siinä on semmoinen ihana rauha, että ei tällä ole niin kuin mitään väliä, että olemme kaikki ihmisiä ja loppujen lopuksi rakastamme toisiamme ja että niin kuin, se on musta ihana tila, että ei ole enää sellaista pelkoa, mutta ei ole myöskään enää sitä itsetarkoituksellista jonkun draaman hakua. Joo. Mä en muista, mistä mä sen kuulin, mutta joku on sanonut, että elämä on kehtaamislaji. Ja kyllä musta tuntuu, että niin kauan kun mä oon sut tiennyt, niin mä oon ihaillut just sitä kehtaamista, että sulla on semmoinen kyky niin kuin tehdä niitä asioita, vaikka sä tiedät, että ne voi tuntua kiusalliselta tai ne voi aiheuttaa ihmisissä myös niin kuin kielteisiä reaktioita. Mut no joo, koska niin. Mutta sä et ole silleen ilkeä. Niin, no se on just se, että mitä mä toivon, ja se on ärsyttävä harhakäsitys, joka sitten joskus ihmisillä, että kun sä oot niin ilkeä sitä, että tästä. Mä oon niin kuin oikeasti maailman kiltein ihminen, mutta onhan siinä ehkä, mä en itse näe sitä, että kun mä oon niin reaalielämässä niin kiltti ja konfliktikammoinen, niin sit siinä kirjoittamisessa mä oon sillä, että täällä te ette tule mua rajoittamaan, että minä sanon juuri mitä haluan, ja että se on sitten se areena, jossa se vähän läikähtää sitten ehkä, koska se on ainoa, missä mä uskallan olla täysin rohkea, koska mä teen sen sieltä mun kasvottomasta luolastani käsin, mutta musta se on ihan ok. Joo, musta on tosi vähän kirjoitettu vauva.fihin, mutta yksi mun lempisitaatti sieltä vuodelta 2015 liikkuu huhuja, että Johannes Ekholm olisi pohjattoman itsekäs ja empatia vajaa, mutta radiossa kuulosti mukavalta. Onko hetero kautta sinkku ja kannattaako yrittää iskeä, kyselee epätietoinen. On vähän niin kuin, jopa niin kuin kaipaan takaisin tähän aikaan, jolloin musta kirjoitettiin vauva.fissä. Mutta tavallaan sä et kaipaa, koska sä olet kypsä savonlinnalainen ihminen, joka kolaa lunta. Niin. Mutta joo, välillä tulee se pieni pilkahdus, että joo, tää oli aika raikasta tääkin. Niin, olen hetero, mutta en sinkku, on kihloissa kohta naimisissa. Ei kannata yrittää iskeä. Ei todella. Niin, hei, mun pitää laittaa mun läppäri laturiin. Oota ihan sekka. Joo. Hetkoneen, mä juoksen sen johdon täältä. Vaikka mä en ole onneksi tää tallentava osapuoli, niin tää kaikki ei kaadu jos tätä. Mutta silti otan sekka. Oh. Noin. Otetaanko vielä loppukevennykseksi niin yksi asia, mikä meitä yhdistää, Disney-seksuaalisuus, tai mä haluaisin kuulla sun määritelmän. Joo, Disney-seksuaalisuus on määritelmä, jonka mä loin, kun mä kirjoitin surullisen kuuluisan sekin kolumnin
siitä, että mulla meni hermo siihen, että Helsingin Sanomissa ja muissa medioissa alkoi olla, ja myös somessa, trendata avoimet suhteet ja monisuhteisuus jotenkin suhteettomalla volyymilla. Ja tästäkin toki ihmiset käsitti sen täysin väärin, että minulla on tietenkin itsellänikin monisuhteisia ystäviä ja mulla ei ole mitään ongelmaa heidän suhdemuotojensa kanssa. Että mä en ole mikään polyamorian public enemy number one, mutta että mua ei lainkaan itseäni kiinnosta se suhdemuoto mun kohtelemässäni, vaan mä siinä kirjoitin olevani Disney-seksuaali, jota mä jopa olen mieltänyt, että se on se mun sellainen niin kuin kink, että musta se on niin kiihottavaa ja seksikästä kuin mikään voi olla. Eli kun on niin muodikasta sanoa, että yhdeltä ihmiseltä ei voi saada kaikkea ja elämä ei nyt vain ole mikään, Disney on aivopessyt meidät luulemaan, että rakkaus on tällaista upeaa ilotulitusta ja että sen yhden ihmisen kanssa kietoudutaan yhteen. Ja siis mun mielestä se on juuri sellaista ja sen pitää olla juuri sellaista ja se on maailman ihaninta. Niin se on se, mikä mua kiinnostaa seksuaalisuuden muotona ja suhdemuotona. Mä oon niin onnellinen, että yhtä muuta maailmassa, tai no meidän puoliso toivottavasti myös, mutta et sä oot myös tunnistanut itsesi jotenkin sitä. Tai mitä se sulle on? Kyllä. Ei kun just kaikki mitä sä sanoit. Ja ehkä mulla itsellään on ollut myös semmoinen pitkä tavallaan sanotaan intellektuellinen niin kuin etsimisvaihe, että mä oon yrittänyt tavallaan tutkia mitä kaikkia tapoja on ihmisillä olla yhdessä. Mutta sitten se, että moninaisuus tarkoittaa myös sitä, että voi hyvinkin olla, että itse kuuluu siihen semmoiseen aika niin kuin normatiiviseen lokeroon. Tai ja että siinäkään ei ole mitään väärää. Se, että jollain on niin kuin taipumus olla rakastunut moneen ihmiseen samaan aikaan, niin se ei ole keltään pois, joka sitten rakastaa vain yhtä. Niin sen löytäminen, niin siitäkin me puhuttiin mun puolison kanssa just eilen illalla, että munkin kirjoissa on tosi paljon tavallaan aiemmin ollut sitä, että ne hahmot jotenkin yrittää niinku paeta niiden heterosuhteita erinäisiin vähän niin kuin queereihin jotenkin sommitelmiin, tai että ne niinku haluaa purkaa kaikkia rooleja ja heteropatriarkaattia ja kaikkea. Ja sitten oikeastaan ne mun hahmot, jotka tällaista tekee, niin ne ei myöskään ikinä niinku löydä mitään paikkaa. Ja me ollaan puhuttu esimerkiksi Pontus Purokurun kanssa semmoisesta vähän niin kuin ikoniseksi nousseesta artikkelista nimeltä heteropessimismi. Niin se, miten siinä määritellään heteropessimismi tavallaan just tämmöisenä suuntauksena kirjallisuudessa tai elokuvissa viimeisten 20 vuoden aikana, on just, että tavallaan se queer-teoria tai semmoinen feminismi, joka näkee niin kuin paljon vastakkainasetteluja sukupuolten välillä ja näin, niin niistä tavallaan vedetään semmoinen johtopäätös, että miehet ja naiset ei vaan yksinkertaisesti voi tulla toimeen keskenään, ja että ratkaisu voisi olla vaikka just niin kuin tämmöinen vapaaehtoinen tai niin kuin poliittinen homoseksuaalisuus tai joku tämmöinen, niin sen heteropessimismi tavallaan keskustelun mun mielestä hedelmällinen johtopäätös on se, että ei se heterous ole se ongelma, vaikka esimerkiksi niin kuin, että koti on naiselle turvattomin paikka maailmassa ja niin poispäin tilastollisesti, tai että naimisissa olevat naiset kuolee nuorempana kuin sinkkunaiset. Ja että miehillä se on päinvastoin, että miehen elinikä pitenee, jos on avioliitossa. Että on paljon tämmöisiä niin kuin epäoikeudenmukaisuuksia, mutta vaikka ne on yliedustettuina heterosuhteissa, niin ei se välttämättä ole se heteroseksuaalisuus, joka on siinä se ongelma, vaan se on se, että meillä on niin vääristynyt käsitys siitä, mitä ihmissuhteet on. Että se on ylisukupolvinen ongelma tai trauma. Niin mun mielestä Disney-seksuaalisuus on semmoinen tarpeellinen tavallaan yksi niin kuin puheenvuoro siinä heterooptimismissa, että jos ei edes heterot itse puhuisi niistä heteroseksuaalisuuden hyvistä puolista, niin kuka sitten? Niin, niin mä näen siinä jotain semmoista myös
en mä nyt sano radikaalia, koska tietenkin se on jollain tavalla niin kuin normin vahvistamista tai sen puitteissa toimimista, mutta myös semmoista, että ainakin henkilökohtaisella tasolla tai niin kuin ihmisten välisellä sosiaalisella tasolla, niin se, että uskaltaa olla sellainen kuin on, vaikka se olisikin vähän semmoinen tylsä niin kuin positio, on musta arvokasta semmoisessa ajassa, missä varsinkin kulttuurikentällä saa tosi paljon pisteitä siitä, että ottaa niin kuin jotenkin monimutkaisia ja vaivalloisesti argumentoituja älyllisiä positioita. Niin semmoinen tietty suoruus. Ja tähänkin liittyy taas tämä, no Helsinki ei tarkoita nyt ainoastaan maantieteellistä Helsinkiä, vaan tätä viiteryhmää, että varmaan ei ole radikaalia tämä Disney-seksuaalisuus jossain Hirvaskankaan ABC:llä, mutta et se konteksti nyt siinä ikään kuin vaikuttaa aika paljon. Mutta joo, hetero-optimismi, se on kyllä kiva termi. Ja siitä tulee heti, mä ymmärrän, että se niinku, on vähän niin kuin ankea klangi tai tulee heti sellainen pieni syyllisyys, mutta musta sekin on sitten vähän outoa, että ei saisi niin kuin juhlistaa avoimesti tätä sairaaloista mieltymystään Bambin rakkaustarinaan. Niin. Joo, tuntuu, että toisen jakson teema voisi olla sukupuoliroolit ja hetero-optimismi ja disneyseksuaalisuus. Koska mä olisin halunnut puhua siitä teidän esseestä ja sen vastaanotosta ja kaikesta, mutta ensi kerralla. Niin. Kiitos. Kiitos ihan sairaan paljon. Tämä oli superhauska aloitus podcastille. Oli ihanaa jutella sun kanssa. On aina ilo. Mä oon ollut joskus sun vieraana. Oli suuri kunnia, että tulit mun vieraaksi. Ja terveisiä Suomenlinnaan. Kiitos, terveisiä Savonlinnaan. Ja mä tuun kolkuttelemaan teidän ovelle heti, kun mä pääsen irti tästä Helsingistä.